Oli melkein uus. Oikein mahtavaa. Olisiko se torstaita? On se torstai. Jei! Tultiin eilen juhannuksen vietosta, vähän pidemmästä sellaisesta, takas Joensuuhun. Viimeistä kertaa tähän asuntoon. Meillä on muutto edessä. Tuntuu aika epätodelliselta, mutta sit samalla niin kuin semmoiselta, että tätä nyt on oottanut jo tosi pitkään, ja sitten on niin paljon semmoisia asioita, mitä pitää konkreettisesti vaan tehdä, niin semmoista fiilistelyä ei tavallaan vielä ole olemassa. Joensuussa on semmoinen tosi sateinen päivä tänään, ja mä toivon, että nyt viikonloppuksi osuu myös semmoiset niin kuin kohtuu viileet kelit, koska muuttaminen on aina aika hikistä hommaa. Mutta niin epätodellista. Mitä se jauhoi sieltä? Oot valmiina? Sä oot kiinni jauhoi tonne noin. Kiinni! Mikä? Mistä? Tää kehikko. Tän saa kasaan kanssa täältä kulmista. Tää näyttäisi siltä, että tässä tarvis jotain avaajaa. Niin, onks näissä jotain ruuvia-asioita? No ei nää näytä kyllä. Kuka nää on kasannut? Minä. 5 vuotta sitten. Mä ajattelin, että onks nää niinku sun porukat tai ei, Janne? Janne ei kasaa meil mitään. Mä oon kasannut meidän kaikki huonekalut. Hyvä Janne! Niin mä mietin, että pitäisikö meidän yrittää jollain asialla pyörittää näitä. Joo. Joo, mä käyn etsiin jotain työkaluasiaa. Mä tuijotan. Tuijotan. Mä laulaa. Mä en osaa tätä kappaletta. Mut mä pistän hulatanssia täällä. Väljääkö show? Ei puhettakaan, eihän tää mee tänne ees. Joo ei. Siis ottaa huomioon, että on... Janne-Marin tanssikaveri, ottakaa minut teitä ryhmään. Mua nyt vähän häiritsee. Pitäisikö, otetaanko silleen, että otetaan tää... Problem? Mitäs jos mä verkkausta? Ja sit se meidän ystävistä aina, kun tulee on ja sun ystävä jee. Hei! Tervetuloa takaisin! Puhelin kaatui. Sellaista läpäällä täällä. Täällä on tämmösiä kaikkia seriä.
Me ehkä tarvitaan tämän, ei pelkästään tää. Tää on ollut paras tähän mennessä. Tähän ehkä tarvii jotain muutakin. Kattokaa, Pride-kynnet. Mä en tiedä, onks nää... Tää... Blondi työssä, mut mä en siis tiedä, et onks nää akkuporukanan periaas. Todennäköisesti ei, ja kaikki menee huonosti. Isi, älä suutu. Mua pelottaa. Samoin. Älä kerro jänskälle. Whoops! Mitä siinä tapahtui? Eikö se tule ylös? Yes. Oh my god, mä osasin jotain! Kato tällaiset pallit täällä! Ei oo totta! Ui! Tällaiset höhelsmökelit sieltä tuli. Ja nyt tän pitäisikö lähteä irti? Oho! Oho! Nyt se putos. Hävitin. Ei! Mut löytyy! Kato! Se lähtee irti tälleen! Yes! Mä pidän niinku nää nyt tallessa, että pidetään nää silleen niinku... Joo, ne pitää nyt laittaa johonkin niinku super extra johonkin, talteen. Tossa niinku joku toi, laitetaan johonkin tollaseen pussiin sitten. Niin ja sit noin muovit kato samaan. Niin, niin sit ne pysyy niinku tallessa. Mut verkkaus! Katsotaan Janni-Maria työssä. Kyllä, kuulkaa isi akkuporukone tulle. Annapa se höhelsmögeli mulle. Mistä toi on toi höhelsmögeli? Me käytetään sitä kotona höhelsmögeli-sanaa. Se sopii, että esimerkiksi tää on vähän niinku höhelsmögeli. Tai tää ei oo niin höhelsmögeli, mutta esimerkiksi taivaalta voi sataa höhelsmögeli, kun tulee jotain niinku sellaista. Missä tänään oli meillä höhelsmögeli? Jossain oli höhelsmögeli kans. Varmaan jossain mausteiden joukossa oli jotain höhelsmögeliä. Mutta taivaalta voi sataa höhelsmögeliä, kun sä et tiedä, mitä sieltä sataa, niin se on höhelsmögeliä. Voidaanko tämän blogin otsikkoon laittaa höhelsmögeli? Tai sitten vai yritetään saada levitettyä höhelsmögel-hashtagia? Joo! Se olisi kyllä aika kova. Höhelsmögeli. Käyttäkää sitä. Mä en tiedä muuten, missä tässä on edes kamera, onko se täällä? Ei, vaan se on... Ah, tuolla. Tiedätkö mitä mulla kävi? No? Siis tuli tästä biisistä mieleen. Mulla kävi semmonen juttu, että me oltiin tuossa eilen tuolla Subwayssa. Joo. Niin tää biisi tuli siellä ja mä olin ihan silleen... BTS kuuluu radiosta. Niin se on. BTS! Janni-Mari on BTS:n OG-fani. Hei, ei. Ei ole. Lakisääteinen ruokatauko. Haetaan täältä valot. On kaapin tyhjennys ruokaa, kun on torttutaikinaa vielä jääkaapin, ei kun pakastimessa niin. Tehdään pasteijoita. Tää on niin hyvää. Onko? Oikeesti? Mikään ei voi olla huono, jos siellä on kinkkuja ja aurinjuusta ja petaa. No se on kyllä totta. Katsotaanko Ruohometsän kanssa? Ootsä nähnyt tätä? Ei. Mä oon kuullut, että tää on aika pelottava, mutta mä en oo siis niin kun... Mä en ei oo... Miksei? Alkaako sua pelottaa? It's 47 moon! Voisi vitsi, tässä näyttää kyllä pahalta jalan. Ja ihmeisyt haluut sille tässä. Lord Asano's daughter, Mika, saw it too. Mika. Mellään koko
Aamupäivä siivottu, mä pesen kylppäriä, Janne siivoo keittiötä ja suokeamassa sukulaisten luona. Ja nyt on oikeastaan semmoinen vaihe tässä muutossa, että kaos on vallannut koko kämpän. Ja me oikeastaan vaan tänään niin kuin pestään ja puretaan muutama huonekalu. Ei ole ihan hirveästi tekemistä, mutta semmoista puurtamista. Niin sit meidän ei tarvii silloin lauantaina, kun pakataan pakettiauto ja lähdetään ajamaan pitkää matkaa, niin silloin meidän ei tarvitsisi enää jäädä tänne hirveästi pesemään asioita. Aha. Mä pitää varmaan pyyhkästä alaa, joten ei kun on pakko näin mitään. Hyvää ruokaa, koska kesken muuta pitää syödä hyvin. Please, Liblando, henkilökunta, avatkaa mun pelihin. Voi pojat. Lärjehuperi. Vähän lisää banaanilaatikoita. Janne otti just kaikki lamput pois. Ootteko koskaan nähnyt, että tolleen jää kakkaa ympärille? 5 vuotta. Sitä sitten että. Huomattiin kanssa eilen illalla, kun seinätarra otettiin pois, että seinätarran alla oli niinku puhdas seinä ja ympärillä ei niin puhdas seinä. Mutta vähän pyyhkii seiniä kanssa. Mussutus jatkuu. Jasu, mitä sä teet? Lapset, älkää ottako mallia. Jasu syö tuparkkoa taikinaa. Nimenomaan. Onnistuuko? Kaksi loista paikkaa. Nukuitko äiti hyvin? Nukuin. Tänään on muuttopäivä. Tässä olla. Nyt puretaan pöydän jalat. Se onnistuiko jopa paremmin kuin tuo taulun purkaminen? No siis! Vähän oli etsinnässä työkalu, mutta... It is this one! Hitaasti, mutta varmasti. Iskä ja Janne pelaa Tetristä alhaalla. Ja Jasun kanssa me ollaan täällä. Me aina siivotaan ja sitten tehdään tilaa huonekalujen ympärille, mitkä pitää viedä alas. That's our job. Oh, dance yes. Break. Dance break.
Kyllä mahtuu! Hyvin mahtuu! Missä sä oot? Täällä mä olen! Meillä on vähän tämmönen odottaja osa nyt ja sun kanssa. Hyvin menee, hei! Tää on rankkaa tää muuta. Ai! Sehän meni hyvin. Tänne! Okei. Okay. Voitko sanoa, että älä tuo laatikoita. Ja sit se haluukin laatikoita. Struggle of Jasu. Just siis Jasulle sanoin sitä, että tää muutto on... Siis me ollaan asuttu tässä asunnossa 5 vuotta, Joensuussa 7 vuotta. Niin kuin aina on tiennyt, että tästä muuttaa pois, mutta se on jotenkin tuntunut tosi semmoiselta epätodelliselta, tai että milloin mukaan muutetaan pois. Ja nyt kun oikeasti muutetaan pois, ei sitä oikein ymmärrä. Ei. Vitsi, siis kato mua. Sulla näkyy kulmakarvat, mutta mä näytän tämmöiseltä kaljurotalta. Tiedätkö ne kaljurotat, minkä näkyisiä? Ne on semmoisia vaaleanpunaisia karvattomia. Joo. Jälkiviisana voi sanoa, että olisi ollut ehkä aavistuksen isompi kuorma-auto jopa tarpeen. Aikamoista Tetristä! Banaalilaatikkojen tarina jatkuu. Nyt täytetään jo pakua. Oh my god. Kyllä ihan silleen. Hei, niin on tuossa noin mitä pitää haluttu nyt säästää. Oi perse. Saatana mattopiiska. Työnnä ne jonnekin tonne. Ne mahtuu tonne alle. No. Työnnetään ne tänne eikä kerrota isille mitään. Tuntuu ihan hyvältä. Todellakin. Hei hei Joensuu. Se oli siinä. Onko loppuitkut itketty? Kyllä mun vähän meinas herkistyt tossa kun Jannen kanssa. Tai kun otit niitä kuvia. Mm. Niin siinä kohtaa meinas tulla sille. Mut ei sit tullukkaan, niin. Koska Jasu on valokuvaamassa, niin ei silloin ei voi herkistellä, kun sieltä tulee oh yeah, you like that, oh yeah, show me that smile. Aha. Sinne jäi. Näin näin. Voi vitsi. Elämänpaikassa. Se oli jotenkin niin. Silleen, että silloin kun mä muutin pois, niin oli vaan silleen, että tulee kuitenkin vielä käymään täällä, kun tekin olette täällä ja no, pieno on täällä. Niin. Tulee sit vielä niinku, käytyy täällä tekemään tenttejä ja muita, niin, mutta... Niin. Missä muuten sä oot sitten yöllä? Varmaan Laurinalla. Mä näytän sen talon, missä Laurina, mihin se pääsee muuttaa nyt. Nälkä onko hyvän alla?
sinne lounalle. Liperinselli. Ootko koskaan ollut lounalle Liperinsellillä? En ole. Kerta, se on ensimmäinenkin. Me vaan. Minä en ole edes tiennyt, että täällä on joku tällainen. Mä kerron näitä tosta tapahtumaan, mä ette katsonut, että heitä voitais syödä täällä. Mä häin sua mun kupi. Oh man. Aikas makeita. Pitäis meidän tehdä suuri munkkivertailu. Kyllä, ihan testi. Mikä saa 5/5? Ratisee kivasti noin nombarellit hampaissa. Mä kyllä tykkään siitä, että vaikka munkki on, että kun tässä on tää suklaa, niin se on semmonen moist. Tässä on vivahdus vesimelonia. Tuulahdus vesimelonia. Ja? Mä haluan tästä pertsasta. Sä saat sitkoa. Janni-Mari, mä haluan tästä 5/5 vesimelonia tästä. Siellä on meidän tavarat. Hei hei! Ei niin. Janne ja äiti lähtee ajamaan... Onko dressmakävely? Janne ja äiti lähtee ajamaan tuolla Datsunilla. Ne pystyy ajan 100. Meidän pitää madella 80. Yes. Joten eväät on mukana. Juvan ABC. Tauko. Jolla on hankaluksia kävellä. Tuli jupi. Hirveä äinä kuulua. Oma koti.